ole tässä mukana. Eikö vähän siltä näytä? Sori, timantit vei tällä kertaa pidemmän korre. Ne aikoo hukuttaa meidät. Tällä sytys alkaa jo riittää. Eiköhän me ruveta lähtemään. Päästä irti musta tai mä en kerro, missä ne timantit on. Hyvä yritys, mutta ne on ja pysyy mun tallessa. Sä et ottaa nyt kertaakaan katsoa sinne pussukon sisään. Mä en kuule mene noin helppoon. Okei, hukuta mut vaan, mutta mä oon ainoa, joka tietää, missä ne on. Mä tapaan sut. Oi vittu! Voinko mä nyt soittaa ne poliisit? Mitä noi lääkärit sano? Ne tarjos jotain kriisiterapiaa. En mä jaksa sellaista. Me käytiin puhua poliisien kanssa. Se mun jäälle on vangittu. Sillä ämmällä oli vähän pidempikin historia noiden jalokivivarkauksien kanssa. Kai sit munkin pitää käydä jossain kuulusteluissa. Ne timantit piti luovuttaa poliiseille, kun niiden alkuperä ei saatu selville. Oot sä ihan varma, että sun äiti ei sittenkin varastanut niitä? No aika vaikea uskoa. Miksiköhän se antoi ne sulle? No ehkä sä ajattelin, että ne on mulla on turvassa. Tai en mä tiedä, koko tää juttu tuntuu vaan niin sairaalta. Haluaisin vaan tietää, missä mun äiti on. No pääasia, että sä oot nyt kunnossa. Ja kyllä nämä kaikki asiat varmaan vielä selvii. Tai sit ei. Kuka siellä? Vastaanotosta. Hei, anteeksi kauheasti, mutta meidän harjoittelija oli unohtanut toimittaa teille tämän vastaanottoon jääneen kirjeen. Milloin tämä on tullut? No se on tullut itse asiassa jo toissapäivänä. Eli tosiaan pahoittelut vielä tuosta viivästyksestä. No ei se mitään. Kiitos. Hei kulta. Anteeksi, mutta en pääsekään tapaamiseemme. En olisi halunnut mitään niin paljon kuin nähdä sinut, mutta se ei ole nyt turvallista. Sain pari ikävää ihmistä perääni ja joudun lähtemään maasta. Kun luet tätä, olen jo kaukana. En tiedä, milloin voimme tavata seuraavan kerran. Tiedän, etten ole ollut läsnä elämässäsi, kuten olisit toivonut, mutta ainakin haluan taata sinulle paremman tulevaisuuden. Sain lahjan ja halusin antaa siitä sinulle osan. Katso sateenvarjon sisään. Minulle olet aina kaikista kirkkain timantti. Rakkaudella, äiti.
Katso Salkkareiden muut nettisarjat ilmaiseksi katsomossa.